Menetkö herättämään? Outs. Ne. Okei. Tulkaa nyt! Herätys. Herätitkö ne? No, varmaan. Veli herää. Muuten... Huomenta. Huomenta. En jaksa. Huomenta. Menisin sanoa taas huomenta. En jaksa kun vaan syödä ja mennäänkö kanssa uimaan. Okei, mulle käy. Mulle ei käy, koska mä jään tänne. Mä näytän mun ostavan eilisen auton. Kattokaa, eikö se olekin hieno? No niin, mä menen leikkihuoneeseen. Mä menen pakkaan. Kattokaa, mä löysin tämmösen. Missä se toinen laatikko? Tuossa. Missä mun puhelin? Pistetään se tonne. Sopiiks? Äsken se rupesi soimaan. Silloin illalla. Niin. Pääs mullekin tilaa. Sen kiisti. Lopeta! Se sisällä lauletaan. Aha. Luulin. Nähdä. Noin. Mitä? Ei mitään, mutta sanoin, että stänkisti. Okra. Stänkisti. No mä voin viettän. Mitä? Kuka vie ton? No niin, lähetään. Muista sä sen nimen huutaa? Mikä tässä on? Joku ei vaihda sitä. Ei siitä voikaan. Pukuhuoneet. Huikkarit. Pistä mennä pukuhuoneeseen. Täällä on pukuhuone. Mä tiedän. Eiku täällä. Katka tossa. Siinä on joku hammasharja. Sen kiisti. Vettä halu. Sen kiisti. Kaveri pistät sen. Pandat ei osaa uida. Kuoleekohan ne siihen? Sulle sitten tää etuossa tissiliivit ja sitten niinku sillä. Sori. Mä sanoin niin. Tissiliivestäkö? Niin. Mua ei se ainakaan haitanut, kun sä sanot sen. Ei muakaan. No hyvin oikeesti. No ei eikä. No mä menen jo tänne. Ei saa. Auttakaa mua. Au. Älä laita tulee sitä. No pistänpä. Älä laita sitä korvaan. Se ei kuulu laittaa sille. Kuuluuhan. No, tää on aika ruma. Huonot. Niin just mähän sanoin. Mä menen eka hyppäämään. Pieru. Au, ai, kakka. Tää on kylmää. Ei täällä ole yhtään verestä. No on täällä kylmää. Apua, minne mä menin? Hyi, tossa on joku poika. Sori. Niinkö? On mä poika. Onks tää jotain kukkia?
Ei ollut. Onko? Kukkia. Teidän uintivuoro päättyi, Okra. Mut ovat vuokranneen todella kauan. Muuten tulee se on rikos. Jaha, ei me tahottukaan edes uida niin paljon, koska meillä ei ollut sellaista. Ja kello on muutenkin 5. Apua, meidän pitää lähteä, sori. Eikö 6? Meidän pitää vielä kävellä. Ai niin. Pitää mennä. Pistikähän Niko saunan päälle? En tiedä. Soittaisinkohan? En tiedä. Mä otan Nikon mukaan. Miksi ei otettu Nikkoa mukaan? Ei Niko halunnut. Vai Niko? Älä nyt sillä pyyhkeläs leiki. Pyyhettää, se repes. Ai niin, otan tää lainattu pyyhe. Aivan sama. Sarjasta pyyhe repes. Ei se haittaa, se on muovipyyhe. Kiitti. Sä oot niin ihana. Senkisti. Otan pois tän uikkarin. Liian kova. Elikkä toukat ei voi syödä luuta. Ai siitä nastakissa videosta. Liian kova. No niin, pitää mennä. Siitä mä oon nastakissa. No et oo. En oo. No niin, tulkaa sitten kun voitte. Heippa. Hei, meillä jäi tavarat sinne. No sun pitää käydä hakeen ne sieltä. No okka. Sisko, mä kaipasin sua. Mä pistin justiin saunan päälle. Mä oon hakemassa jo näitä. Okra. Ikkuna oli auki. Pistän sen kiinni. No katso kun mä... lehmä taas siellä mankuu. Au! Naapurin lehmä. Au! Naapurin lehmä. Sen kiinni. Voiko mua väsyttää? Ihana rakas peili. No mennään nyt. Saunaan. Saunomaan. Saunaan lauteille. Lauteille. Se on tämä löyly. Banaani ja kaura. Banaani. Nyt alkaa ota banaani. On he olivat katsoneet ota banaani. Hei. No niin mennään. Kaikki menevät nukkumaan. Hei, hyvää yötä. Jatkuu ensi jaksossa.